Sarkia lukiolla on perinteisesti vain lapsille suunnattua ohjelmaa. Tänä vuonna teemana on Satujen Sarkia lukion viimeisen kerran mukana olemisen kunniaksi. Lukio on varmasti panostanut tähän vuoteen. Mikä teillä on tämän paikan teema? Meillä on satumaailma, tämä on Satujen Sarkia. Okei, miksi teillä on tällainen teema? Oppilaat valitsee teeman aina joka vuosi erikseen ja nyt tuli sitten tällainen teema. Onko teillä ollut paljon vierailijoita tänä vuonna? Joltakulta kysyin tuolla temppuradalla juuri ja hän sanoi, että on varmaan enempi kuin viime vuonna. En osaa sanoa ihan tarkkaa määrää. Lipunmyyjät sanoi tuossa puoli tuntia sitten, että yli 120 lasta on jo tullut temppuradalla. Että aika paljon kaiken kaikkiaan. Mikäs teillä on ollut suosituin paikka? Temppurata on joka vuosi suosittu. Siellä menee lapsia ihan hikipäässä ympäriinsä juoksee ja vahdeilla on kovat siellä. Ja on aina tosi suosittu. Koskimaalaus on suosittu. Onginta. Nyt on ratsastusta ulkonakin myös ja kaikkiin pisteisiin riittää. Okei, mikäs teillä on tavoitteena täällä? Oppilaat kerää täällä rahaa ihan kaikkiin. Ja nyt on tukioppilaat mukana myös ysiluokalta ja kaikkiin sitten vanhojen tansseihin ja eri juttuihin sitten mitä järjestetään. Okei, kiitoksia. Kiitos. Yllätysten yössä pidetään jokaisena vuonna pystyssä myös sekatavarakauppaa. Täältä pystyy ostamaan jotain pientä vaikkapa lahjaksi muille. Kaupassa myydään joka vuosi suosittuja olkipukkeja sekä havu- ja risutöitä. Nahkaverstaalta pystyt löytämään yllätyksiä 4. vuosisadan takaa. Juhlavuoden kunniaksi täällä myös pidetään torttukahvit. Hyvät kädentaidot ovat olleet Äätsän seudulla pitkään suuressa arvossa. Tänä vuonna meillä on 25-vuotisjuhlavuosi. Elisa Mariana täytti alkuvuodesta 25 vuotta ja tänään meillä on täällä torttukahvitarjoilu. Mä oon tällä viikolla leiponut 9 kääretorttua. Näyttää siltä, että ne taitaa juuri riittää tähän iltaan. Ilta on ollut aika mukavan vilkas ja niin kuin tämä yllätysten yö aina on hieno tapahtuma tässä Äätsän kylällä. Tätähän on pidetty jo runsas 20 vuotta ja me ollaan melkein joka vuosi oltu mukana jollain tavalla. Meillä on täällä erilaisia teatteriesityksiä ja erilaisia monologeja, mutta tänä vuonna on tosiaan päädytty tähän tällaisen kahvitarjoiluun. Väkeä on ollut mukavasti liikkeellä, oikein vilkas ilta ja vaikuttaa siltä, että tapahtuma tulee jatkuun. Tämä Äätsän seutu, vanha Keikyä, ponnistaa edelleenkin vanhana käsityökylänä täältä. Vaikka välillä tuntuu, että välillä on syksyllä tämmöistä pimeätä ja hiljaisempaa, niin tämä yllätysten yö tulee mukavaan saumaan tähän marraskuun pimeisiin hetkiin. Keikyön paloasemalla nuoret ja vähän vanhemmatkin pääsevät harjoittelemaan tulipalon alkusammutusta ja saavat tietoa paloturvallisuudesta. Mitä perusasioita täällä käydään läpi? Siis yleisesti käydään, kun tulee ihmiset, niin käydään täällä, että esitellään palokunnan toimintaa ja esitellään sitten kalustoa ja esitellään minkälaisia eri osastoja täällä on ja tällaista yleistä, miten palokunta toimii, vapaaehtoinen puoli. Okei, onko tämä aihe kiinnostanut ihmisiä? On ihan mukavasti ollut kävijöitä, että ollaan yllätty positiivisesti, kuinka paljon on ollut. Ja paljon on lapsiperheitä ollut ja paljon kiinnostusta niin aikuisia kuin lapsiakin.